koira kalastaa. Kato. Tuuli ajolle. Anna vaan venneen valua. Sieltä tuli ja Lucky Johnny, eli Fat Tioka taisi olla tämä malli. Mulla on 35 gramman pää, eli joo, sinä näkyy tuossa kuhia lisse tuossa pohjassa. Mun pitää tuo kohta taaksepäin tuosta ja antaa uudestaan valuutta tuosta vaan. Niin tuota 35 gramman pää kannattaa olla, saisi olla painamempikin 40-50 jopa, että siinä pystyy tuntumaan ja sen saa piettyä sitten siinä keilassa, kaijun keilassa. Niin. Ja noin pitkä jiki ja hyvin, kato, kuhahan iskö, niin kuin näkyy tuostakin, niin se lyö melkein aina pääpuolelle. Eli se haluaa tappaa sen saalli, niin se koettaa lyö, tavallaan lyöpä sitä niin kuvittelilla lyövänsä piehän sitä. Niin. Mikä sieltä tuli? Katokki. Katokki, minkä näköinen kaveri. Onko sillä kala? On! Ihan otti tuosta penkasta kiinni. Hauki. Hauki sieltä, kato, penkasta repääs. Näyttää mikä tiellä on. Laittahan siitä ruokahaakia. Nyt. Nyt on tuossa daiva jikissä. Se on ihan samaan kokoista tämä pikkukuha tässä. Ihan niinku justisa. Sieltä on tuas joku kuhanlirppu tulos. Aika pientä on tässä tämä kuha. Tämä on ihan tämmöstä poikasta. Nyt oli nälkä kaverille. Ihan hyvin. Oli daivan tuos alamittainen kuha. Kuhaahan se sieltä tuli. Pääs irti. Mutta tuossa on viehe. Daivan tuommoinen. Tämä on tämmönen vertikaalipyrstönen. Vihreä sävyyn. Nyt on kalaa tiellä. Ei kuule. Kyllä Olli toimii. Sieltä se tuli. Kyllä se Olli aina alkaa hyvin tämä kolerei. No se vaan näyttää sieltä. Eli siinä on flässi laitettu. Siinä on flässi laitettu nyt ja kytketty kiinni tota lisäpainolla. Sieltä se vain. Yksi haara koukku. Eli tähän nyt vaihettiin tota Nikadon tää yksi haarainen 1/0 Inatsuma. Niin suupielessä kuin voi vaan olla. Voi vaan olla, että ei olisi karannut. Joo, semmoinen. Inatsuman koukku ja tässä on nyt flässi laitettu ja täällä on sitten kiinteä paino leikarin takana ja sitä voi pompotella
pompotella ja tähän käy. Eumerin kovaan putkeen voi ihan itse sitoa tän tinselin. Kyllä. Toimiva peli. VK Store.fi.